Olen Jani Hurme ja toiminut M&M Kuntotalalla toimitusjohtajana reilut 10 vuotta. Meidän toiminta on kasvanut vuosien varrella ja ollaan tarvittu luotettava sekä turvallinen kumppani kuntosalilaitteiden muutoille ja siirtoihin. Tämän lisäksi olen tarvinnut muuttopalveluita myös henkilökohtaisiin muuttotarpeisiin. M&M Niemi on ollut mulle selkeä valinta jo ensimmäisen kokemuksen pohjalta ja ollaan jatkettu yhteistyötä vuosien varrella useamman kerran, kun isojen kuntosalilaitteiden siirtotarpeita on ollut. M&M Niemen vahvuudet on ehdottomasti ollut luotettavuus. Myös aikataulut ja joustavuus on sujunut ammattilaisten käsissä sovitun mukaisesti. Kun meidän piti valita muutto- ja varastointipalvelu myös henkilökohtaiseen tarpeeseen, niin palvelu löytyi jälleen M&M Niemeltä nopeallakin aikataululla. Ja on ollut erittäin tyytyväinen mun valintaan. Tosi isot kiitokset M&M Niemelle hyvin sujuneista muutoista. En näe mitään syytä, miksi et valitsisi heitä niin varastointi- kuin muuttopalveluihin.